Hyvää huomenta ja tervetuloa Vikalle blogille. Mä tässä just editoin eilistä videota. Joo, pojat kuvaa meille, niin siksi mä oon täällä sängyssä. Hyvä. Tässä on mun ergonominen työskentelyasento. Mitä sinä minua arvostelet? Niin. Mamin pitää vielä hetki työskennellä. Sitten mennään ulos. Vähän aamupalaa ennen kuin mä lähden mun kaverin kanssa lenkille. Ja tossa menee tossa videossa kyllä, että se renderoi pari tuntia, niin onneksi mä siirsin ne klipit nyt mun koneelle. Lähdette lenkille. Siellä on sitten semmonen sulokoira. Sulokoira, mitä siinä varmaan vihjaat? Koda, se on niinku... Se on niinku sotaveteraani, sii kunnioitat sitä. Ei nyt ne on solmussa. Tuliko tiesulku? Niin, kyllä se suututtaa. Pitäisikö sun koda opetella käyttäytyä? Pitäisikö opetella käyttäytyä, eikä aina vaan huuttaa kaikille? Kävin kaverin kanssa pienellä lenkillä. Ja kudan kanssa ei tykännyt, että oli muita koiria. Mä just keitin kahvia, koska mä en juonut eilenkään kahvia, niin alkoi vähän päätä särkeä. Että se oli outo valinta, että mä olin hetken kofeiinitta, mutta nyt please fix me. Ja just itse asiassa video rendes, niin mä rupeen sitä tässä julkaisemaan ja tai tarkistamaan ja julkaisemaan. Ja mitä näitä nyt on näitä? Mitä se tapahtuu? Kai, tuolla ei ollut mitään niinku sitä lasiakäistä, mitä tuolla. Hirveä rymäys vaan kuuluu. Tää tuoli varmaan rikki. No mitä sinne tapahtuu? Hei, onko kai tiehjä? Kuka on varmaan? Sä tuolu sä lensit? Sä lensit niinkin ihan törkeen pitkä. Työpaikka onnettomuus. Se oli liian. Mä kuolin. Vakuutus on hei. Ei oo. Vakuutus ei kataa teitä. Tuuhan tänne. Oota hetki. Oliko se tiiseri? Se oli tiiseri. Mm. Joo. Täällä valmistui salaatti, se otti tulee papuja. Mutta tässä on sinun. Oho, leipijuusto. Ja tässä on minun. Mä nyt en tiedä sanoako mä jo, mutta mä nyt yritän olla ilman maitotuotteita, että katsoa mitä se tekee mun iholle. Niin. Mulla on tommonen itusalde. Noni, tule! Tule! Hyvä poika, lähetä ulos. Tule. Tule, tule. Tule, lähetetään hihnaa ja lähetä ulos. Tule. Tule, tule. Lähetä ulos. Tule. Tule, tule. Tule, tule, tule. Tule, tule. Harri, ei sinun tarvitse tulla. Mut koda, tule. Tule, tule. Tule nyt. Lähetä nyt ulos. No ei koda katso, kun halpaa makkaraa, että... Mitä se eukku siitä sekkuun, että minä olen täällä lattialla? Huomaa kyllä, kun on viikon tehnyt näitä vlogeja, että ei ole enää oikein mitään sanottavaa. Että tuntuu, että siis kivahan tää on ollut. Mutta tää viimeinen päivä, niin se mulla ei enää energiaa tehdä mitään erikoista. Mikä tuo pilvi on? Kääks. Mä ajattelin laittaa tämmösen hameen. Jotenkin ahisti farkut kauheesti. En mä tiedä. Näytäks jotenkin? Oikeesti mulla on aika maailman historian ouvoimmat vaatteet, mutta... Mä en jaksaa! On niin kuuma! Minä tulin juuri töistä. Kello on 8:30. Mä kävin myös kaupassa. Eli mä en juuri tullut töistä. Mä valehtelin. Haluaisitte tehdä munkaan jotain? Aika pelaatte koripalloa. Mennään pelaa koripalloa, joo. Mä voisin vaihtaa vaatteet. Reikä paikannettu koripallosta, niin... Laastaria laitetaan siihen.
Se parani. Se vieläkin tulee sieltä ilmaan, mutta... No, mennään nyt pelaa. Jos se hidasta saa sitä. Joo. Hirvee mytäkkä. Täällä on niin hirveä tuuli, että mua niinku sattuu korviin. En mua pelottu, mulle tulee korvatulehus. Mutta mä voitin Harri 2-1:ssä 3-0. Mä heitettiin tosi läheltä, niin se oli helpompaa sulle. Se on ihan yhtä helppoa sulle. Mulla on liian kova heittokäsi. Höpön. Pakko se on kyllä myöntää, että kyllä se Roso vei tänään ihan reippaasti. 3 peliä hävisi jokaista. Mä en vaan jotenkin osaa heittää niitä koreja. Mä en saa sitä sinne. Tai siis mä heitän varmaan liian lujaa tai jotain. Kyllä sä osaat, mutta sä et välttämättä keskity aina yhteen heittoon. No kyllä mä keskityn. Mitä mä koitus sen liitelle? Mä vaan häviisin. Sä olit yllättävän hyvä. Sä tykitit jonkun, jossain pelissä sä tykitit jonkun 14 pistettä putkeen. No mut mä oon pelannut koristakin aika paljon mun elämän aikana. Niin kuin sitä biljardia. Tuuria oli. Mä olen vaan hyvä. Sä oot huono voittaja, sit sä rupeat aina lällettelemään. Niin. Mä oon ihmisenä, mä oon ihan äärimmäisen kilpailuhenkinen. Että siis niinku oikeesti jos jostakin voi tehdä kilpailu, mä oisin niin kyllä! Minä voitan! Mutta mun mielestä kun voittaa, niin siitä voitostakin pitää olla silleen nöyre. No ei sitä tarvi, kun paraa. Tai silleen, että on silleen vaikka, että ihan hyvä peli oli, GG. Hyvä yritys oli, mutta tällä kertaa kävi näin, mutta sä rupeat semmoista kunnoa. No ei kukaan oo tolleen. Kaikki, no ei ookaan. On joskus välillä, minä oon välillä. Minä oon hyvä voitte. Sanotaan, kyllä mä jotakin huonompaa vastaan niin häviäis. Mutta kun sä kuitenkin oot voittanutkin mua tossa, niin et sä silloin mulla on silleen, hei hyvä peli, hyvä yritys. Oon mä varmaan ollut. No etkä oo. Sä oot ollut ihan mä annan sulle muutenkin vähän arvoa, mä en pelaa ikinä täysillä. Mennään ottaville erään. Täältä joku tuolin päälle. Mulla on muuten heti Pepsi. Pepsi. Pelottaa? Pepsi sponsorize. Voitko pelottaa? Mitä hitto? Mennään sinä ja minä ja tuo pallo ulos nyt! Munkaan kannattaa pelata Monopolia, jos haluu keräillä niitä hotelleja lattialla. Jesus Christ. Ei. Bananille tuu. Väsyttää kauheasti. Miksi se ei tarkenna? Ja siellä itse paholainen, joka luulee pääsivänsä osingoille. Se on Harri ja sinun annospuoliso. Oota sitä. Oota sitä. Siitä saat. Siitä saat. Siis täällä on kylmempi kuin syksyllä. Ihan kuin talvi olisi tulossa. Joo. Noniin. Nyt on aika sanoa hyvästit vlogiviikolle. Kiitos, että olette siellä seuraillut tätä ja ettekä peukkuille siis tykkäsitte. Tää oli ihan kivaa, mutta kans tosi rankkaa, että musta rupes tuntua ehkä nää 2 pikapäivää, niin alkoi olla vähän vaivalloista ottaa kameraa mukaan, että musta tuntuu, että elämä vaan sille tavallaan toisti itseänsä, et ei oikein tehnyt mitään ihmeellistä. Ymmärrät? Kyllä tää varmasti välillä on kivaa tai tälleen näin, mutta en kyllä koko aikaa pysty tehdä, että varmasti alkaisi olla supertylsiä videoita sitten. Mutta joo. Kiitos, että jaksoitte katsoa tämän videon ja ehkä ne muutkin videot. Ja me nähdään kaikki mun seuraavalla videolla. Moi moi! Piti puhaltaa vähän kovempaa, siinä oli niin monta pusua kerralla. Lähes. Miksi mä kaaduin? Koska sä oot niin heikko.
Toi kuvastaa sun koripallotaitoa.